No älä nyt yli kävele. Mustis. Mustis. Odota. Odota. Otetaan ne karvat pois suusta. No, noin. Hienosti. Noni. Ei me sinne mennä nyt, kun mennään tänne päin. Mennään tänne päin. Mennään tänne näin. Oho, nonne. No. Huomenta. No niin. Kyllä. Joo. Mustis. Odot. Koko aika menee karvat suuhun, niin. Hitsiläinen. Niin. Se mokka. Huomenta. Siinä olisi ihan saman kokoinen kaveri sulle, niin olisi. Jaha.
Semmonen sä oot siltä puolelta. Nouse ylös. Jaha, ja sitten mustiksen alle. Siellä on lämmin. Ihan saman värisiä siellä. Niin. Noini, tule, tule. Noini. No ei niin, ei niin ihan vielä. Tule nyt. Tule nyt, no niin, nyt meni. Oliko se kiva mokka? Oliko mokka kiva? Nähtiin syksy koira aamusta. No niin. Elänuolesta. Elänuolta. No niin. Pysy samalla puolella. Pysy samalla puolella. Täällä ei kehätien ääni kuulu. Ei oo yhtenäistä huminaa. Ei oo. Tää on hiire hiljasta. Lauantai 9 aamulla, niin aika hiljasta. Puffi on niin pieni, ettei se mitään näe. Oliko siellä kaveri?
oliko? No oli. No niin. Äkkiä karku. Niin. Oliko jännä? Tule. Tule nyt. Mustis. Tupa eteenpäin. Tules nyt. No niin. Tykky tippuu pois. Rupee tuulemaan. 10 astetta pakkasta ja tuuli, niin tuntuu pitkälti 20. Ja lisää lunta sataa. Väy, tules nyt.
Käännys tänne päin. Mustis. Ja seis. Puffi. Seis. Siihen tielle piti mennä nyt. Komeet kaverit. No on komeet kaverit. Niin. No mikä nyt te? Mikä nyt te? Jaha. Ai ai ai. Vähän pitäis päästä revittelee. No. Hei. Älä sotke sitä latua nyt. Hei, Mustis. Monta metriä täällä on lunta. Odota. No niin, hei. Tänne näin. Tänne näin. Mustis tänne. Tule tänne näin. Nyt. Jumalauta, tule tänne näin. Tule tänne. Tuonne noin. Siitäni, sinneni. Hyvä, sinneni. Siinä vedät vähän. No niin, mene. No mene. Mahaa myötä. Vehkeet jäätyy, hei. Mustis. Menes nyt vetä. Ei, ku sinne, tonne noin. Tsa. Voi helakutti sun kanssa. Tule tänne näin. Ravistele. Ai että. No niin, hyvä. Kiitos.
Musti seis. Oliks vähän paljon lunta? Hei! Oliks vähän paljon lunta? Oliko? Ei niitä syödä. Ei, Hannu ja Kerttu.
No se mokka oli mennyt varmaan siitä. Varo. Seis. Seis. Hyvä.
Puffi seis. Iu. No voi että, saatko sä sen ihan palasiksi? Saatko? Nonni. Nam. No mitä sä nyt oot miettinyt? Eihän me kaupunkiin mennä. Hittolainen. Onko hyvä? Näm. Varo, ettei me kurkku. Varo. Nonni, se tuli syöty. Järsit siemenet. Älä viitti.
Älä viitti. Tää lenkki oli nyt tässä. Ja sillä selvä. Keksitkö lumipallon? Noni. Hyvä. Noni. Ai, hieno. Onko? Hieno. Mikä sulla on hätänä? Mikä sulla on hätänä? Mikä nytte? Eikö tää nyt riittänyt aamulenkiksi? Huh?